Hyvä puoluekokousväki. Verkkouutisten haastattelussa nyt kokoomusnuorten puheenjohtaja Susanna Koski. Susanna, minkälaiset fiilikset nyt tänään sunnuntaina? Valinnat vielä vähän kesken, mutta... No tänään on erinomaisen aurinkoiset fiilikset ja aurinko paistaa Lahdessa ja mä oon erittäin onnellinen puheenjohtajavalinnasta sekä kokoomuksen että koko Suomen puolusta. Onko sulla mitään arvioa, että mikä johti siihen, että Alex tuli valituksi puheenjohtajaksi? Mä tuossa aikaisemmin näiden paneelien yhteydessä totesin, että se voittaa, joka on rohkein. Ja kyllä nyt on niin, että rohkein voitti. Elikkä sait kuulla sellaista, mitä halusit kuulla. Onko näin? Kyllä itse asiassa mä oon positiivisesti ilahtunut ja yllättynyt monista näkemyksistä, joita on tässä puheenjohtajavaalissa tullut esiin, joita Alex on sanonut edistävänsä ja se on pelkästään ilahduttanut, että yllättävän paljon samankaltaisia näkemyksiä erilaisista asioista. Ja tietysti se, että Alexilla oli tässä kampanjassa hyvin positiivinen vire ja mä uskon, että se on yksi keskeinen tekijä, mikä ratkaisi tämän vaalin. Onko jotain, mitä itse olet oppinut tästä Alexin tavasta tehdä kampanjaa? No ainakin olen huomioinut semmoisen asian, että on aivan ensiarvoisen tärkeää, että muistaa kiittää ja arvostaa myös muita ja erityisesti kanssakumppaneita. Onko väärin tulkita, että kokoomus menee nyt kokoomusnuorten suuntaan? Ei ollenkaan. Mun mielestä se on ihan kelpo tulkinta. Mikä on se keino, millä seuraavat eduskuntavaalit voitetaan? No mä uskon, että tässä nyt on ihan hyvät ainekset kasassa. Ja meillä on uuden puheenjohtajan Alexander Stubbin myötä valtavasti uusia mahdollisuuksia. Kuten hän linjapuheessaankin sanoin, niin suunta on ainoastaan eteenpäin. Ja mä luulen, että kun me pystytään riittävän hyvin hyödyntämään nämä mahdollisuudet, niin kyllä me ollaan paalupaikalla seuraavissa eduskuntavaaleissa. Minkälaisia odotuksia kokoomus nuorilla on tällä hetkellä puolueen ja puolueen puheenjohtajan suhteen? No meillähän on tänään vielä valintoja edessäpäin näistä puolueen varapuheenjohtajista, mutta puolueen puheenjohtajan osalta täytyy sanoa se, että tässä kun on kampanjaa seurannut, niin politiikka ei ole pelkästään puhetta, vaan se on myös tekoja. Ja vaikka Alex itse sanoi, että hän ei ole kenellekään luvannut mitään, niin kyllä mä todella odotan, että myöskin nämä puheet siitä, että luottamus kokoomuksen nuorten liittoon täytyy palauttaa, niin myös realisoituu. Eikä mulla ole pienintäkään epäilystä siitä, etteikö näin kävisi. Ja mä oon täysin vakuuttunut, että meidän yhteistyö kokoomuksen nuorten liiton ja puheenjohtaja Stubbin välillä tulee olemaan aivan erinomaista. Ja mulla on ilo olla nuorten liiton puheenjohtajana ja voin vakuuttaa, että KNL:ltä tulee täystuki puheenjohtajalle. Kiitoksia oikein paljon, Susanna Koski.